eihän me jaksettu oottaa. Eli palattiin nyt osalla kaksi. Joo, katsotaan nyt milloin tää YouTube-jakso aloita, kunhan tuo ekakin nyt saisi ensin YouTubeen, niin toivottavasti tosiaan saman päivän aikana. Niin nyt me jatketaan tuolla Digiriduun viidakossa ja lähdetään hullulla hyppelyllä. Joo, ja mä oon eka. Taas. Joo. Mä olen kaikkien suosikki Reena. Kuka ei rakasta Glowboxia? Hei! Homo! Ai, mä kuolen tohon! Homo. Kiitos. Annoit sen mulle. Mä tykkään tästä maailmasta just tän takia, että tässä pääsee ihan hemmetisti hyppimään. Ai, sä kusit. Poplaa! No. Nun. Sä saat sen kyllä vaikka mä rikkosin sen. No! Oho! Oi, ai perkele! Nyt muista, että sun pitää olla... Noni, nyt mene! Yes. Au! Oh. Toivottavasti ne... Ai vittu, tää on rasittava paikka. Ai jaa, sä sait ne noin nopeesti. Vielä... YKS! Ai virkele! Mitä kuplaan? Se oli kuplaan. Näihin kuplaantua. Se ehti osua muun niin. Ja mä vedän sitten pingvinit asiaan, vaikka mä kuplaanun. Vissiin mä palauduin takaisin. Jep. Ai, sä tönäsit mut. Perkele. Ehkä meidän pitäisi hienetä kiroitua videoissa. Ai. Ai, sä menit sinne, mä löysin sinne sisään. Kiitti, perkele. No tuu nyt sieltä. Varon noita säikeitä, säkeitä. Ui vittu. Ota se. Nyt. Nyt! Älä nyt minua lyö silloin kun minä... No niin. Ei saada kaikkia hyötyneitä. Sitten käy vaan hakee tuo takaisin päin. Opla. Ops. Pissejää! Lisää. Lisää rintavarustuksia. Main! Mä sain sitten enemmän. Mä saan äsken enemmän. No älä nyt, jos me kuollaan, niin se on sun vika. Sun ja sun kilpailu viettisi vika. No, elä nyt. Kyllä sä ehdit niitä rintoja hiplata. Tuomekia. Oi! Kannatti jättää. Oh! Ui saa! Sulla on sitä sydän, sulla on vakaa. Ja mä otan tuon kyllä ensin. Homo! Sain se. Oi! Yes! Mä saan lentää! Sejä. Mitä? Mä halusin lentää, sä haluut tissää. Meillä on eri prioriteetit, me ei voida pelata. Meidän prioriteettimme ovat muut. Kyllä vaan lentää. Räpytään vaan käsiä. Wee, eli lupteri. Jinssel on kyllä hienoa, ne leijuu. No niin leijuu. Et sä sitä saa enää. No, meillä on tosiaan aivan eri prioriteetit, jos sä kerran haluat vaan tissaa. Oi. Lumpi tänne. Boing. Ei sinne, vaan tänne. Joo. Aina kun kuuluu help me, niin heti ruvetaan katsomaan. Mä en katso tästä muista kaikkia. Ota pisteitä. Noin. Pukka, oi, oh yeah, this out.
tanssia. Patsa tanssia ja pingviini tanssia. Mikä voisi olla parempaa? Jää vaan jälkeen. Ei oota nyt mua perkele. Ja taas yks taso mä vietty läpi. Yes. Tähän meni vaan joku 5 minuuttia. Ennätys! Tai mä tiedän. Tuleekaan täyttisteen? Joo, tulee. Yes. Kato, kun nyt on 150 ja kun on 207 vielä jäljellä oli siinä vaiheessa. Jee, hierta isoa pitkää tykkiä. Mies, keskity. tämä ei ole homo. Jes, ja ripaskaa edetään. Meillä on bileet. Kauheeta, mulla oikeesti mennä ääni hävitä jo. Tää kukku ainakin kipee. Se on nähnyt. Ja vittu kuumat. Ei tää nyt voi olla. No tää on lämmin. Lämmintä. Pitäisikö ottaa paita pois? Ei. Best Original Score. Tosi luova nimi kentälle. Tietenkin. Paras alkuperäinen pistemäärä. Ei pistemäärä, vaan niinku musiikillinen niinku tämmönen. Täällä on jotain tästä heille. Vähän lagaa. Vähän se lagii. Ihan lievää lagia. Anteeksi ihmiset, että lagii, mutta... Helvetti! Mä tuun tielle. Älä sinä lyö mua, niin mä en oo siellä tiellä. Hyvin vittu mikä laki. Aaaa, katsotaan paljon FPS tippuu. Oi saatana, se ei ois kyllä. No niin, nyt se tapahtuu. Nyt se parani. Elä! Oi. Suola on noin. Tää flapia mennään on. Ei vittu, mä en. Mä haluun ehtii noin. Ah, mä evään suunta se. Älä pomppaa siitä. Tuu sieltä. Toni, tuu. Tullaan. Help me. Ja mä tiedän missä se on täällä. Oho, tänne. Näin. Boing! Itzari! Etä vittua! Toi oli hieno! Mulle tuli se itzari kohta! Niin se ei ollu, eikä nyt tässä pitää vissiin vaan rauhallisesti pohjaa. Vaamavasti. Muista, että meillä on lentokyky. Ja mä häviän häkin. Mulla on silti enemmän pisteitä. Mä kerään sen tämän pisteitä. Välillä pysähtyä katsomaan, kuinka ihan taustat tässä. Hui, saatana. Ei kun oota, tuonne takaisin. Kato, mistäkin saa pisteitä, kun lyö. Älä nyt! Okei. Näin! No niin, nyt me saatiin mistä ainakin pahia pisteitä. No niin, nyt tulee vähän, pitää mennä vauhdilla. Ette hienoa. Niinpäs juuri. Tää oli kans. Muistaakseni tästä hyvä. Hoi! I'm so fucking skills, man! On siellä mitään. Kolikko. Ai. Tuossa vietyy totta. Niin energiatehokas! Älä mene siihen! Nyt! Nyt uskaltaa. Toinen pysyy nopilla, toinen menee eteenpäin. Mä tuun vauhdilla vaan perässä. Keromino! Mä menit sit tuhlaa sen sydän. Tää vaatii vähän skilliä, katsot taas. Skills man! I'm a fucking ninja! Because täällä... No! Mä haluun lyö tota säkkiä rauhassa. Ai sä taas tapoin.
faccio la patella. No, Mandex. Ed sa. Senki. Tu per. Mi dà la salvo. No, torna da poco, vediamo se ancora mi chiama. Mi ha tanto. Kuole pois. Vittu. Ja me saatiin muuten, me saadaan muuten nytkin, jos on 350 euroa, me saatiin se täyteen. Ai saatana! Niin, taas toinen kenttä. Tuleeko se yli 300, kun me saadaan 300 pistettä? 300 ainakin saadaan ja 350 on kuulta, mitä me samaan saadaan bileitä. Joo, saatiin reilusti yli. Yes. Joo, mullakin on meillä on 210 vielä jäljellä tulossa. Riittää hyvin. Kohta bileitä tää. Joo. Mä vähän veikkaan, että me ei tän jälkeen vaan saatetaan Raymaniin muuten jossakin, en niin vaikka mun toista tallennusta vetää, mutta emme välttämättä tätä jatketa, kun tästä vaiheen tehdä se co-op save. Joo. Tää on se nauhoitus save. Joo, että pehdä tässä vaan sitten sun toisen parempaa save, eikä sitä nauhoita. Sitä päästään pidemmälle siinä. Hei, uusia hahmoja. Mennään katsomaan. Okei. Siinä on toi... Globox Teensi. Joo, ja sit on toi Rayman faniklubin johtajaksi, mutta tietysti tulee Fiinsi. Fuck on punch! Au! Sinne meni. Niin, katsotaan kenttä. Oi! Haluatko sä vaihtaa? En halua vaihtaa. Mitä vittua? Kato! Kato! Mitä vittua? Mitä tuossa nimessä luki? Okei, vaihit sä. Joo, olin Teensi. Äsken siinä oli... Onks se vielä? Mitä vittua? Actor word common ui menun GPE icons electron act. Mitä vittua? Mikä toi on? Mitä helvettiä? Mikä me nimi toi on? Tai mitä? Siis joku bugi. Mitä ihme? Roll hacks. Ei saatana. Missii peli win ei tykkää. Or lose. Missii peli ei tykkää. Niin nyt sitten niinku tästä ideasta, että tuo allokattu hahmo. Mä en mikään tykkää. Toi liitää Ben. Mä oot Leija. Mitäs tässä? Mä oon niin Leija. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Take it both on different night and day. Paskala ääni minun tvee. Erittäin paska ääni. Minun paras lauluääni tässä maassa. Idols varokoon, kun minä sinne ilmestyn. Tuolla alhaalla varmaan jotain. Se on kolikko. Mikä on oikein? Minun. Jes. Tai se. Vihdoinkin. Sä et johaa. Kuitenkin. Oho. Kyllä ne pisteet siitä tuli. Ui, perkele! Ei vittu! Ei! Mä kuolen mieluun. Shit! Mä kuolen mieluun. Ja säkin tapoit itse mun peräs. Nyt varovasti. Oi. Ei mi... En minä painanut alas, helvetti. Ei oo homopeli. Rayman, kusipää homo. Tässä oli vähän näkökin kai. Ai se saa mennä sinne. Mennään tänne. Me ollaan aika leijoja tässä kentässä. Sä kenttä on niin leijo. Kirjaimellisesti. Ei oo tässä kohdassa. Varovasti. Vai se selvisi just. Hui perkele!
No vittu sinun kanssa! Tapoit minut, saatana. Kuolit, saatana. Ei! Taas! Paina sitä oikean puolin maista, kiitos. No niin, mä menen tänne. Ja tuo paska. Paskaks. Suhi, mäkin kuolin ite. Niin sydämme. Sä mekin tapoit! Sä tapoit mut kahdesti. Tässä paikassa. Okei, okay, kusipää homma. Oblivion kusipää homma. Ai. Sä oot selkeästi tosta. Mä otan sen sydämme. Oi. Oi, oi, oi. No niin. Hyvä minä. Oi. Miks mä oon näin huono? En mä tiedä. Mä oon oikeesti tässä paljon parempi tässä pelissä. Mikä vitun takia mä nyt kuseet tässä koko ajan? Mitä vittuu? Niinku noin puhaltaa noin linnut. Ne on tommosia puhaltelijoita. Shit! Just sanoin. Puhaltelijoita. Siis tota, mä tiedätkö, mulla on yksi teoria tästä maailmasta. No? Tää on eräänlainen tribuutti Angry Birdsille. Ja niin mukaan. Täällä on ihan vitusti vihaisia lintuja. Ei onkin. Ne on ne punaiset linnut, ihan selkeitä niitä punaisia lintuja Angry Birdsistä. Sitten tässä on ne pillilintuja, ne on... Okei, okay, siis muuten mulla ei oo mitään, millä mä voin niinku todistaa, että tää on Angry Birds tribuutti tää maailma. Mutta siitä muuten mä voin niinku vaan sanoa, hei tänne mä ainakin mä oon. Ne vittu. Käy hajottaa tuo alas se pussi. Shit! Ei vittu! Fuck! Mä käyn täällä, oon saa sisään. On nyt varoja. Ja sitten... Noin, ja... Okei, me tarvitaan tuota käsihemmoa tuolla. Elikkä mä jäin. Ei vittu, nouse, nouse! Vielä nouse, ja siis noin! Ja sit me päästään tänne. Eiks oo kätsyä? Joo, erittäin kätevää. Siis toi on ihan pirun vaikee. Kyllä. Ei kun täällä on tää. Ei vittu. Jumma uhrattaa. Mä menen tänne. Ilmakikkailua. Mä olen näin skilli. Kato, mä oon näin skilli. Oi, ei naaku naaku. Shit. Vittu. Ei naaku naaku. Kumpi on parempi nyt tässä taas? Bileet pystyy. Mä vedän pingviinitasseen. Sama hyppäät. Miks me ei voitu saada vatsatasseen? Moi. Moi. Sisko toi. Kivaa. Onpas ihanaa. Oi, oi. Mä otan ton. Mä oon saatu sulle sydän. Ja aivan. Tonight on How to Catch a Predator. Oh, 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 miten sä nyt onnistuit tossa? Meillä on asentunut sinne pään katossa. Paljon meillä on yhteensä? Meillä on 250. Ai. Näin. Muista, että niistä säkeistä ihan varmasti saa jotain. Ei se. No, jos mulla on. Kiitos. Mä sain 5.
vittu. Okei. Tosta on noin, mä sain ton. Sä saat seuraava, jos mä selviän sen asti ilman. Et sitten ottanut tota. Tää ettei menetetty siitä sitä tuppulaa. Mä antan kolikon. Otatko? Mä vähän veikkasin, että ai. Miten mä en oo tohon niinku sen kussukkaan. Tosta läpi. Au! Au. Idiot. Varovasti. Tää ei oo mikään. Ole hyvä, siinä on lintu. Ei me saatu kyllä mitenkään 350 kummatiikalla ainakaan. Joo, ei saatu. Joo. Joku kuus taisi jäädä puuttumaan. Joo, ei tuu. Jekuu, alle kuukuten. Joo, mä vähän miksikin. Ootko tää, että kyllä tästä vähän lyhyempi jakso, kun tää on tää toinen maailma aika pitkä kuitenkin jo. Joo. Nyt tästä on kohta, tästä on jo yli 20 minuuttia kulunut, niin.